Eli tervetuloa uuden videon pariin. Nyt ollaan täällä asennuspaikoilla, mökillä, paikassa X Keski-Suomen metsissä. Ja nyt tällä videolla olisi tarkoitus avata nämä kaikki paketit, mitä eilen käytiin hakemassa Keljon konehuollosta. Aletaanpahan katsoa, mitä tästä ensimmäisestä isosta paketista löytyy. Eli tässä on se iMove 7, ihan se peruspaketti, mikä sitten myydään asiakkaalle. Sitten nämä kaksi muuta pakettia. Tässä on asennuskitti, mikä tarvitaan tuon robottiruohonleikkurin rajalanga-asennuksessa. Sitten meiltä löytyy lisävaruste, tämmöinen aurinkosuoja kautta vesisuoja tuohon latausaseman päälle. No aloitetaan tästä isosta paketista, eli tästä päätuotteesta. Niin aletaan avaamaan tätä. No niin, katsotaanpa mitä täältä löytyy. Ensin meillä näyttää olevan noin rajalangan mittatikut, mitä tarvitaan sitten noissa asennushommissa. Eli tällä me määritellään, kuin pitkälle se rajalanka tulee esimerkiksi tuosta reunasta. Seuraavaksi otetaan pahvi pois. Katsotaan mitä täältä löytyy. Sitten täällä on tämmönen pahvipaketti. Täältä meillä löytyy tää virtalähde. Sitten meillä löytyy noi latausaseman kiinnitystapit ja 6 varaterää tuohon robottiruohonleikkuriin. Sitten on seuraava loossi. Ja täältä meiltä löytyy virtajohto. Ja tosiaan, niin kuin huomataan, niin täällä on liittimet tosi laadukkaat. On oikeasti suojattu niin kuin vedeltä. Ja sama toiseen päähän tuleva liitin. Seuraavaksi meiltä sitten löytyy tää itse vehje. Tuohan katsoa miltä tää näyttää. Eli tässä on nyt tää iMove 7 ja voidaan siitä ottaa kohta pientä kuvituskuvaa, niin näette sitten tarkemmin miltä se näyttää tuossa maassa. Otetaanpa se tuolta paketista pois. Elikkä näyttää isolle, tosi laadukkaalle ja hieman jopa Tesla-futuristiselle. Katsotaan, kun saadaan käyntiin toi, että mitä hienoa tuosta koneesta oikeasti löytyy. Sitten meiltä löytyy pikakäyttöohje, eli tällä pystyy asentamaan iMove 5:sta iMove 7 kaikki mallit. Tähän eilen jo tutustuin ja on tosi selkeät ja käytännölliset ohjeet. Näillä me varmasti saadaan toi kone saman tien toimimaan tänään. Tässä on tää latausasema. Niin kuin näette, niin tää on aivan todella hyvin suojattu vedeltä. Eilen jo tähän tutustuin ja katoin, että täällä on yksi kansi. Sitten vielä löytyy toinen kansi, mikä on lukittu. Eli liittimet kaikki on niin kuin 2 muovin alla ja liittimet kaikki näyttää tosi laadukkaalle. No sitten meiltä löytyy tää asennuskitti. Katsotaanhan mitä sieltä löytyy. Ensimmäinen pussi. Tässä on nyt ne hakaset, millä kiinnitetään se rajalanka maahan. On vahvaa muovia ja ei hötky eikä heilu. Kestää lyödä kovempaakin maahan. Sitten meiltä löytyy lisää näitä. Eli koko paketti sisältää 3, 4, 5 pakettia hakasia. Ei muuten mene poikki. Nääkin on semmosia, ostat jotain Kiinamalleja, niin aivan niin kuin naps. Mitäs meiltä sitten löytyy? No sitten löytyy tämmöisiä liittimiä. Eli näitä tarvitaan sen rajalangan yhdistämiseen siihen hakukaapeliin. Ja muutenkin, jos tulee vaikka kesän aikana rajalanka sattuu menemään poikki, niin näiden kanssa pystytään sitten korjaamaan se yhdistämällä tällä liittimellä. Eli tääkin on tosi hyvä. Ja loistavaa, että löytyy jo heti
pussissa varakappaleita. No sitten meillä löytyy paketti paketin sisältä. Katsotaan mitä täällä. Eli täällä on nyt se itse rajalanka, mitä tullaan käyttämään tuossa asennusvaiheessa. Eli tääkin on niinku tosi laadukkaan olosta ja tulee varmasti kestämään tuolla maassa. Ja nämä on myös UV-suojattu nämä Stihl-rajakaapelit. Ja myös asennuksessa tää tulee olemaan helppoa, koska on tää pyörivä teline, niin on helppo asentaa sitten. Ja sitten toinen paketti. Samanlainen rajakaapelilanka. Eli yhdessä kelassa on 200 metriä tätä kaapelia. Eli yhteensä tuohon L-sarjan kittiin kuuluu 400 metriä rajakaapelia. No sitten Stihl halusi vielä antaa meille tämmöisen lisävarusteen. Katsotaan mitä täältä löytyy. Eli täältä löytyy nyt se sadesuoja, aurinkosuoja. On tosi tyylikkää näköinen ja ei ole myöskään ihan niinku huonointa muovia, että on oikeasti kestävä. Ja sitten katsotaan vielä toi pohja. Eli täältä sitten löytyy nuo tukirakenteet, millä se kiinnitetään tuohon latausasemaan sitten katoksi. Nämäkin on niinku oikeasti ykevää materiaalia. Eli tässä on nyt nämä kaikki tilbehörit ja asennustarvikkeet ja itse kone. Ensi videossa tullaan asentaa nämä kaikki tänne mökin pihalle. Iso kiitos Keljon konehuollolle ja Stihl Suomelle tästä, että mahdollisti tämmöisen kanavan avaamisen ja videoiden tekemisen. Ja muista tykätä videosta, muista tilata kanava ja kommenteissa voit vielä ehdottaa, mikä me annetaan tälle robottiruohonleikkurille nimeksi, koska näähän nimetään aina. Kiitos oikein paljon, että katsoit tämän videon ja nähdään seuraavassa videossa.